No niin, eli mä kerron mun ja mun kaverin Helsingin reissusta. Eli mä menin perjantai niille yöksi. Joo, koulun jälkeen lähdin melkein heti sinne. Ja sitten lauantai-aamuna, jossain 8 aikaa me lähdettiin bussilla Helsinkiin päin. Sitten me mentiin ensin keskustaan. Ja siellä me käytiin ensin Starbucksissa. Ja sitten me mentiin Itikseen. Oltiin kaupoilla, käytiin syömässä. Ja sitten me lähdettiin takas keskustaan ja sieltä sitten mentiin taas sinne bussille. Kun me mentiin sellaisen, oli järjestetty sellainen kyyti sinne, tai sellainen yhteiskyyti sinne. Sillä sitten mentiin ja sitten kun me oltiin tultu sieltä, mä menin vielä mun kaverille ottaa, että mun iska hakisi mut. Ja sitten tulin kotiin. Semmoista. Ja nyt te näette vähän. Mä näytän eka nää mun ostokset ja sitten sen jälkeen te näette vähän kuvamateriaalia sieltä. No joo, elikkä nää mä ostin ihan peruskuulokkeet 3 € Tigerista. Kun noin vanhat hajos. Sitten mä ostin tän paidan. Tällaisen. Tää oli New Yorkersista. Tällainen kauppa. Ihan älyttömän hyvä kauppa ainakin mun mielestä. Sitten mä ostin ihan perus harmaan hupparin. Tällainen. Maksoi 13 €. Sitten tällainen perusruutupaita. 16 €. Niin ja tää oli alennuksessa. Onko tää 70% vai mitä tää oli? Tää maksoi 5 €. Sitten mä ostin vielä bikinien yläosat. Maksoi 10. Ja sit mä ostin karkkia sieltä jostain ihmeen asemalta. Mutta enempää oikeastaan sitten muuta. Ainakaan nyt muistu mieleen. Mut joo, nyt te näette nyt kuvamateriaalia. Se oli tarkoitus. Aivan, koska opettaa, että oikeasti joku liiaksi niinku toi. Tsekko video. Varmaan. Vähästä kaari. Ja mä katsoin kerran jotain, oliko Iso-Britanniasta jossain. Se on tuolla nyt joku tuulipalo, niin nää vaan liian. Eikö tuolla sitten palamaan nää kaikki. 43 on siinä aikana sitä totta. Nää ois kiva, kun nää kepit pois. Ai niin. Sitten jos jostain videolla ollaan jossain syömässä lautanut viidemmin. Wow. Hauskaa. Mitäs teet? Kerro jotain mukavaa.
pelailen iPadilla. Olisi vaikka Candy Crushia tänne pelaamaan. No niin, nyt mennään. Ja ladataan vähän aikaa. Wow. Magic. Magic. No niin. Sitten mennään tonne 326 on noin. Yeah. Tadaa! Sitten tosta ensimmäinen sieltä lähtee. Moneskos leveli? 326. Sen mä tossa äsken jo sanoin, että jos kuunnella. En kuullut. Ja ihan eilen aloitit vasta joo. Joo, aamulla aloitin. Mm. Kun sä vielä nukuit, niin aloitin vähän pelailemaan. Joo. Jee. Siellä on ostokset. Jee. Joo. No niin, ja käy. Ai juu. En mä saa sitä ikinä. Varmaan paskanen tää kaikki. Mun varmaan hammas irtoako.